Jo Akkerin käsikirja. Päivitä itsesi Jaakko Halmettojan, Teemu Arinan ja Olli Sovijärven kanssa. No niin, tervetuloa Biohakkerin käsikirjan podcastin erikoisvoi-jaksoon. On ollut paljon puhetta voista ja voin hyödyistä haitoista. Suomessa erityisesti vaikuttaa olevan aika negatiivinen kuva, mikä tulee voihin näin niin kuin yleisesti mediassa, mutta sitten on myös nousevassa tuolta ruohonjuuritasolta ihan kirjaimellisesti grass-fed-tyyppejä, jotka nauttii nurmella kasvaneen lehmän maidosta tehdystä voista ja on niin kuin isojen joukoon, sankoon joukoon käynyt sen kaiken ostamassa tuolta kaupoista pois. Minkä ihmeen takia? No, on tullut tämmöinen voi-kahvi, mihin sitä laitetaan ja voilla väitetään olevan yllättäenkin ihan positiivisia terveysvaikutuksia. Mutta ideana tässä tänään olisi käydä läpi vähän, mitä voita on markkinoilla, myynnissä ja vähän maistella makutestin omasta ja jutella voista. Ja kuka nyt ei tykkäisi voista? Vanha vitsi, että kaikki mikä on paistettu voissa, niin se maistuu hyvällä. Eiks vaan? Siinä on vanhan kansan viisaus. Kyllä isoäiti ja mummo on tiennyt, että kun on voita pöydässä, niin kaikki on hyvää. Joo, mitäs Jaakko? Onko sun isoäiti sama mieltä? Mä ootan vaan sitä väliä, mihin mä pääsin sanomaan Christer Sundqvistin, että jos ei voita, niin häviää. Nyt sä pystyt sen juuri sanomaan. Se on vähän sitä jäätä, mikä täytyy murtaa näin. On se maun puolesta hyvä ja tosiaan käydään läpi vähän eri muuttujia, mitä laatuun vaikuttaa ja nimenomaan ihan makuakin. Joo. Jos me lähdettäisiin vaikka liikkeelle ylipäätänsä siitä, mitä eri rasvoja on ja minkä takia voi kuuluu tähän yhtälöön. On ollut vähän sellainen pieni niin kuin propagandan tynkänä jopa tässä niin kuin viime vuosina, että voita pitäisi ihan välttämällä välttää, että se ei olisi jotenkin oleellinen osa terveellisen ihmisen ruokavalioon. Niin eikä vaan viime vuosina, vaan ehkä viimeisen 30 vuoden ajan. Kyllä, mutta ymmärtääkseni soluaineen vaihdunnalle ja ylipäätänsä kehon toiminnalle, niin nämä niin sanotut pahat, kovat rasvat on kuitenkin ihan tärkeitä. Joo, ehdottomasti. Ja mä oon naurattaa jotenkin tämä niinku luokittelu, että kova rasva ja pehmeä rasva. Et ihan kun se niinku mekaanisesti aiheuttaisi, kun tämä on kovaa tämä voi, niin kun sitä laitetaan tänne elimistöön, niin sitten se siellä tukkii fyysisesti kaikki piiput. Niin, avataan tässä vähän tarkemmin, että miksi nyt on voi ei ole voi, että ei ole ihan sama asia, että vetääkö niin kuin jotain viljan ruokittua tai tämmöistä perus niin kuin AIVR ruokittua lehmän tuottamaa pastoroitua. Miksi sillä on mitään merkitystä, että millä se lehmä on ruokittu? Eikö voi ja voita kuitenkin? Niin sitä voisi luulla, mutta kun miettii, että mitä se eläin syö ja miten se elää minkälaisissa olosuhteissa, niin sillä on oikeastaan niin kuin aivan ratkaiseva merkitys, mitä sieltä tulee lopputuotteena. Tuossa mun mielestä, mä oon pitkään itse puhunut siitä, että mitä korkeammalle mennään ravintoketjussa, niin sen tärkeämpää on ymmärtää sen koko ketjun eri palasia. Eli nimenomaan, minkälainen eläinlajike sitä lopputuotetta tuottaa, mitä se eläin syö, minkälaisissa olosuhteissa se elää ja monta muuta tämmöistä markkeria, mitä ei käytännössä koskaan ole eritelty, jos tehdään jonkinlaista tutkimusta eläinrasvojen pahuudesta tai hyvyydestä tai näin poispäin, jonka takia mulla itselläkin on vähän ristiriitainen fiilis siitä, että sinällään mä en näe, että tyydyttyneet rasvat, tyydyttymättömät rasvat, mikään kamppailu olisi mitenkään muuttunut. Tiede on edelleen aika yhtä mieltä siitä, että se ei tee hyvää meille, mutta se, että missä mennään mun mielestä enemmän siihen, mikä mua itseä ainakin kiinnostaa, niin on se, että mitkä on niitä tekijöitä, mitä sillä ei koskaan otettu huomioon. Koska kaikki tutkimus on tehty jollain tehotuotetun roska, muffinssi, kovaitetun rasva, missä on monta muutakin muuttujaa, mitkä saattaa selittää niitä vaikutuksia. Ja sitä on yksinkertaisesti tutkittu, että mitä joku hyvää vitsin vehnäorasta käytännössä tiivistäneen eläimen rasva vaikka tekee meidän kehossa siinä määrin, mitä vaikka tässä voitaisiin sitten katsoa. Joo. Mitä Olli, sä tiedät voin hyvistä puolista, että jos se on niin kuin tämmöinen voihappo esimerkiksi siellä butyric acid englanniksi, niin mitä vaikutuksia silloin meidän kehoon tämmöisenä lyhytketjuisena rasvalla? Sä johdatat mua tässä selkeästi kysymyksellä. Mä ohjelmoin sen. Joo. Yleisesti miettii niin kuin voita kokonaisuutena, niin monilta varmaan voi helposti unohtua, että siellä on muun muassa D-vitamiinia hyvin liukenevassa muodossa.
K-vitamiinia, A-vitamiinia, E-vitamiinia. Eli nämä on niin kuin ihan välttämättömiä rasvaliukuisia vitamiineja. Mutta myös voin rasvarakenteet on erilaisten solujen seinämän raaka-aineita, steroidihormonien niin kuin raaka-aineita, plus sillä on vaikutusta yleisesti hormonitoimintaan. Ja nyt päästään sun johdatuksesta tähän voihappoon, eli butyraattiin. Toki sitä butyraattia niin kuin on tutkittu erikseen. Eli mä en ole löytänyt tutkimuksia, missä olisi nimenomaan tutkittu voita ja niin kuin siihen liittyen sitä butyraatin vaikutusta. Mutta esimerkiksi mitataan vaikka suolistoa, niin siellä tämä butyraatti on yksi tärkeimmistä niin kuin tekijöistä, jolla on vaikutusta suoliston hyvinvoinnille. Ja siitä on niin kuin vedetty johtopäätöksiä, että voilla voisi mahdollisesti myös korjata esimerkiksi suoliston toimintaa, vähentää suoliston tulehdusta, paikata niin sanottuja vuotokohtia, jos siellä on niin kuin läpäisevyys lisääntynyt. Saattaa myös laskea tulehdustilaa suolistossa ja muualla elimistössä. Eli on paljon vaikutteita, mitä voihappo voi tehdä. Tässä on eläinkokeita, jonkun verran ihmiskokeita. Jutellaan vähän aikaa myös tuosta omega-3 ja omega-6 rasvoista. Mun oma käsitys on se, että se tasapaino olisi aika oleellinen optimaalisen toiminnan kannalta, kehon toiminnan kannalta. Historiallisesti me ollaan syöty paljon enemmän kalaa ja me ollaan syöty myös eläimiä, jotka on nauttinut sitten vaikka sitä vehnäorasta tai mitä ikinä. Ja lopputuloksena me ollaan saatu ravinnosta enemmän omega-3 rasvoja myös suhteessa omega-6, jotka pääsääntöisesti on niin kuin kasvisrasvoissa voimakkaasti läsnä. Sanotaan nyt vaikka sitten rypsiöljy, hyvä esimerkki, auringonkukkaöljy. Mutta sitten joillain eläimillä myös niin niiden rasvaprofiilissa saattaa olla omega-6 rasvoja, ymmärtääkseni kanassa enemmänkin kuin jos vertaa vaikka sitten punaiseen lihaan. Joo, tuossa on hirveästi niin kuin variaatio ja siinä tavallaan tulee se, että jos kahden yksipuolisesti syö jotain, että jos vaikka vetää paketin voita päivässä ja muuten se rasvahappo niin kuin saanti on niin kuin epätasapainossa, niin todennäköisesti voi tulla ongelmia. Voi tulla ongelmia. Tai tahaton heitto. Mutta oikeastaan sama pätee myös, kun miettii jos evoluutioperspektiiviä, niin se ei ole ihan sama, että missä on asunut, vaan esimerkiksi Masai-heimot tai vaikka kitavalaiset tai inuitit, jotka on syönyt niin kuin päässä rasvaa tosi paljon, niin jonkun verran proteiini, että siellähän ei esimerkiksi hiilihydraattien saanti ole. Eli siellä se rasvan saanti ja erityisesti tyydyttyneen plus monityydyttämättömiä rasvojen saanti on aika korkea. Eli se, että mikä populaatio on kyseessä, missä me eletään, nythän on niin kuin aivan rajattomasti mahdollisuuksia. Me voidaan tässä niin kuin eri puolilta maapalloa tsekata, miltä maistuu mikäkin voi, tai syödä päivän aikana vaikka japanilaista tai kiinalaista tai ruotsalaista. Tässä tulee yksi mielenkiintoinen juttu mieleen, mitä mä oon pitkään sanonut, kun moni on silleen, että no mutta kun me eletään täällä pohjoisessa ja meidän genetiikka on sopeutunut siihen ja tähän ja näin poispäin. Mm. Sitten mä aina usein silleen, että, niin, että mutta sä asut itse tällä hetkellä tropiikissa. Ja mitä mä tarkoitan tuolla, niin suurin osa ihmisistä on 95% päivässä 22 astetta lämpimissä sisätiloissa ja näin poispäin. Se on vähän eri juttu kuin se metsuri, joka on oikeasti sen koko päivän tuolla ulkona ja näin poispäin. Mikä tuli tuosta mieleen ylipäätään, niin voisiko sanoa, että jalostetummat kasvit lähtee ylipäätään tuottamaan enemmän omega-6-sarjan rasvahappoja. Ja sitten jos mennään vähemmän jalostettuihin kasvilajikkeisiin, jota vaikka se eläin syö. Jos me lähdetään syöttämään sille eläimelle jotain pitkälle jalostettua soijaa tai jotain, mikä tuottaa vaikka enemmän omega-6-sarjaa. Se tiivistää tavallaan ne oman rasvahappoprofiilinsa. Me otetaan sieltä se sen eläimen rasva ja näin poispäin. Niin totta kai tuo vaikuttaa enemmän meidän omaan rasvojen suhteeseen kuin sitten taas se, että me mentäisiin enemmän sinne juurille. Ja tässä mun mielestä on kiehtovaa, jos lähdetään oikeasti katsomaan niitä laatuaspekteja, niin mentäisiin ihan sille taholle, että okei, missä kuussa se eläin on lypsetty. Mm. Että vaikkapa tämmöinen tietty kesämaito, missä on niin kuin näiden heinäkasvien kasvukäyrä on tavallaan korkeimmilla, niissä on enemmän hyviä ravinteita, saadaan parempi rasvaprofiili siitä sille eläimelle ja siitä meille. Eli tämän voi tavallaan aina träkätä vähän siihen, että mistä se koko ketju lähtee liikkeelle.
Siis et... tarkoitatko se, Jaakko, että meidän pitäisi matkustaa kuuhun? En mä ihan niin pitkälle mene. Mutta tavallaan se, että ihan vaan tyypillinen juttu on se, että ihmiset on silleen, että no mutta kun en mä voi tietää, mistä tuo kaukaa tulleen ruoan joku alkuperän tai mitä ikinä, mutta silti kukaan ei edes koskaan ota yhteyttä siihen, että mistä ne perusruoat tulee. Mistä se niin kuin tulee se sun voi tai se sun leipä tai näin poispäin. Samaan tapaan mä esimerkiksi tuossa oli nyt uusi tämmöinen tietty voi, niin mä heti tein niin kuin sähköpostidraftin tuosta ja laitan pari kysymystä sinne. Mutta on oikeasti selvää, että miten ne tekee sitä hommaa ja ne todennäköisesti itse tykkää kertoa siitä. Samahan pätee, kun sä mainitsit siitä, että sillä on väliä, mitä se eläin on syönyt, niin sama pätee vaikka kalaa. Että kyllä. Se, että siellä jossain lohessa, sanotaan, että lohessa vaikka on hyviä rasvoja, niin ei ne mistään ilmasta tuu siihen kalaan, vaan sieltä jostain ravintoketjun pohjalta, kasviplanktonista pikkuhiljaa ylöspäin, niin se sitten... jalostuu sinne, kumuloituu sinne loheen asti. Ja toisaalta... jos sille lohelle syöttää sitten jotain god damn niin kuin soijarehua, niin ei siinä lihassa yhtäkkiä maagisesti ole mitään omega-3-rasvaa. Ja toisaalta sinne myös tiivistyy ne kaikki haitta-aineet. Niin kuin, totta kai kalassa moni ymmärtää sen, että monet raskasmetallit tai vastaavat konsentroituu sinne, mutta samaan tapaa eläimessä. Jos se eläin saa jotain heikkolaatuista ruokaa, sen ylipäätään käytetään jonkinlaisia antibiootteja tai vastaavaa, sen eläimen tavallaan terveydentilan hoitamiseen, niin ne kaikki pääsääntöisesti konsentroituu kuitenkin sen eläimen sinne rasvakudokseen. Ja tässä just mennään mun mielestä siihen, että se voi olla tosi hyvä asia, se voi olla tavallaan tiivistetty oikein ravinnepommi, se eläinrasva, tai sitten se voi olla tavallaan huono juttu ikinä. Ja tässä on niin valtava tavallaan ero, että mistä me puhutaan saman termin alla, että eläinrasva on pahaa tai voi on hyvä, voi on huonoa, vaan millainen. Eli eläinrasvoissa on ero, eli siinä voissakin voi olla itse asiassa omega-3-rasvojen sijaan, mitä siellä muuten myös on, jos se on hyvin nurmella ruokittu, niin sen sijaan siellä on vaan esimerkiksi myös omega-6 läsnä. Ja tässä on hyvä esimerkki, mikä ei tullut esiin, on CLA, eli konjugoitu linolihappo, jolla on kohtalaisen paljon erilaisia terveysväittämiä, ainakin tutkimustakin on ollut, niin esimerkiksi ruoholla ruokitun elukan voissa on tuplasti verrattuna on niin kuin syönyt, mitä nyt sitten onkaan syönyt, rehua. Ja sama varmasti näkyy just kaikissa beta-karoteenin määrässä monien muiden, että ne määrät lisääntyy, jos se eläin voi hyvin ja saa oikeasti ravinnostaan enemmän noita ravinteita. Kulinaristina mä arvostan siinä sitä makua. Eli näähän on asioita, mitkä välittyy ihan suoraan maun perusteella. Että jos haluaa arvioida sitä voi laatua, niin on ihan väri, maku, tämän tyyppiset asiat, niin antaa ilmi, että onko siellä ravinteita läsnä vai eikö siellä ole. Joo. Pitäisikö tästä aasinsiltana hyppää niin kuin maistelemaan? Lähdetään suoraan, mä luulen, että porukka varmaan venaa, mitä meillä on sanottavaa näistä ihan konkreettisesti. Voidaan jutella lisää niistä ominaisuuksista. Aloitaanko me kotimaisista vai? Aloitetaan näistä niin kuin perusjutuista, mitä porukka löytää. Mä kävin ostaa tuosta Kampin K-supermarketista. El Classico. Muutamia, eli tuossa on Valion luomuvoi ja sitten tässä on Pirkan luomuvoi. Eli me ei nyt lähdetty edes niitä ei-luomulaatuisia voita edes niin kuin katsomaan. Mä kävin myös hakemaan Lidlistä tämmöisen Biotrend. Tämä on muuten mielenkiintoista. Pirkka luomuvoi. Pirkkahan on hirveän tämmöinen suomalainen. No ei tämä suomalaista, on Tanskasta. Lähetään yksi kerrallaan, se ei ole lähdet varas lähdö. Hoita! Olli puhuu, niin Jaakko syö voipaketin nenä edes. Mutta niin, voi katsoa tätä väriä. Yleisesti ajatellaan, että mitä... Avataan nämä perussuomalaiset voi, niin voidaan vähän vertailla näitä värejä tässä. Niin, meillä on vähän palaa puhki tuo kameran valo, niin kaikki näyttää valkoiselta. Kaikki näkee, että mitä näissä on värieroja, mutta me voidaan varmaan kommentoida kohtalaisen hyvin. No se näyttää valkoiselta. No, mutta jos lähdetään nyt liikkeelle siitä, että sulla on siinä Valion luomuvoi ja mulla on tässä Pirkan luomuvoi, niin itse asiassa tämä Pirkan luomuvoi on tanskalaista luomua. Tämä ei ole suomalaista. Ei ole suomalaista. Että on niin kuin suomalainen voi ja näin poispäin. Kannattaa lukea, mitä paketissa lukee. Mä en pidä sitä välttämättä huonona asiana, koska ei Suomessa nämä lehmät koko vuotta siellä ulkona vietä samalla tavalla kuin ehkä Tanskassa.
Mutta se on tosi hyvä kysymys, mitä näitä tanskalaisille on syötetty. Jos se on luomulaatusta, niin olettaisin, että niin kun siellä on... Luomulaatusta haaveireilla. Siellä on... Niin, onko, mitä tarkoittaa, hyvä maasi sieltä, mitä tarkoittaa luomu luonnonmukaisesti? Sehän ei tarkoita, että ne söisi niin kun sitä, mitä niin kun kuuluisi syödä, eli ruohoa, vaan tämä voi tosiaan olla luomulaatusta AIV-rehua tai mitä tahansa muuta rehua, mikä ei periaatteessa ole elukoiden luonnollista ravintoa. Jos palataan tähän, tämä mun mielestä näyttää pikkasen keltaisemmalta. Avaan tämän Lidlin vielä siihen viereen. Tämä on, siis, tämä on itse asiassa saksalaista. Saksalaista. Kertaa ihan tyläistä. Luonnonmukaisesti tuotettua valmistettua voita. Kerkeä sitä maista. Mä vaan otin semmoisen niin ekan stepin, että asia eteen. Joo. Eli nämä on helpoiten saatavilla olevia luomulaatuisia voita Lidlistä ja sitten K-supermarketista. Ja mitäs kommentoisitte väriä? Mun mielestä toi näyttää, toi saksalainen voi kyllä kaikista vaaleammalta näistä. Näyttää, joo. Pirkka voi olla ainakin keltaisimman väristä näistä. Sitten on ehkä tämä Marion ja sitten tämä saksalainen, mikäs merkki tämä nyt oli. Oli tota... Biotrend. Auf Düsseldorf. Joo. Biotrend. Se oli se ihan. No, testataan. Vaikka aloitetaan vaikka sitten tästä. Onko tästä niinku viinin maistelu, sit pitää jotenkin neutraloida suu aina tässä välissä? Jotain, suolku tuolla, mitä sulla on kokosvettä? Tässä taas vähän. Suht suolainen. Suolahan muuttaa tätä niinku makua ja mikä laatusta suolaa on. Tämä valio voi olla ainakin tosi suolasta. Tosi vaikea sanoa toki suoraan siitä, mutta... Mites kuvailisitte tekstuuria? Ihan vähän jää semmoinen tietty öljyisyys suuhun, mutta... Joo, aika öljyinen. Vähän itse sulaa aika silleen nopeasti. Tästä ei jää sellaista niin kuin, mun mielestä hyvän voin fiilistä, että se niin kuin jää pyörii tänne suuhun. Ja... Katsotaan sitten tätä pirkkaa, onko tämä niin kuin... Nyt tulee pirkka. Aiku 1000 kaloria lähetyksen. Täytyy mennä juokse maratonin tämän jälkeen. Aika samanlainen. Vähemmän suolaa. Mun mielestä samalla lailla käyttäytyy suussa, eli tota aika nopeasti sulaa tuonne. Jälkimaku on mun mielestä ehkä pikkasen vähän parempi. Joo. Vähän voimakkaampi se, mutta oli jopa melkein vähän mauton tietyssä mielessä. Eli tässä oli vähemmän semmoinen suolainen ensikikki, mutta sitten kuitenkin pidempi. Tämä oli pirkan pidempi tanskalainen. Mulla on varmaan täällä joku kuittikin näistä niin hinnan puolesta. Tämä oli suolatonta. Valion luomu voi maksaa 2,39 ja pirkan luomu voi 1,99. Ja nyt ainakin maun puolesta, ollaanko me sitä mieltä, että pirkka voitti tämän kisan, niin se on myös halvempaa. Ja paremman väristä. Joo. Tässä on tietysti ero, kun tämä ei ole suolattu. Mutta tästä jää ehkä vähän semmoinen jotenkin... Niin kuin ei oikein vähän niin kuin mitään sanomaton fiilis. Tämä on semmoinen niin kuin hävistön. Se vaan katosi, ei oikein tuntunut missään. Että jos joku laittaisi mun nenä eteen ja sanoisi, että tässä on nyt saksalaista luomuvoita, niin en uskoisi välttämättä. Tämä maistuu oikeastaan mun mielestä perusvalion voilta. Niin tai peruspirkkavoi, joka on aika hirveä. Siis margariiniin mä en ole vastannut vuosikausiin, enkä aio maistaa, mutta se menee vähän niin kuin sinne suuntaan. Tämä on näistä kaikista halvinta, 1,95, eli 4 senttiä halvempaa kuin valio. Niin sitä on varmaan vielä enemmän. Olisiko ne ollut siinä? Joo, no näistä kotimaista. Eli tämä pirkka on tuossa vielä pieni hömpsy. Joo. Kyllä siinä maulla on tosi paljon väliä. Kyllä tätä voisi niinku ihan jopa syödä. Se on vähän huijauskoodi se suola siellä mun mielestä. Se on aina vähän niin, se tietysti muuttaa sitä. Niin kuin... Mutta jos ajatellaan näin, että millä perusteella te itse valitsisitte nyt kaupassa, jos te ette miettisi sitä makua, niin itsellä olisi aika oleellinen se, että no ensinnäkin se luomulaatu, sitten toinen tärkeä tekijä on se, että onko se mistä päin Eurooppaa. Ja mulle tanskalainen, saksalainen... kyllä niin kuin kuulostaa tosi hyvältä jo lähtökohtaisesti. Joo. Tähän voisi heittää tämän lehmärotupointin ja se, että onko niin sanottua A1 vai A2.
lajiketta. Eli Ranskassa on kaikki käytännössä A2. Ja senkin vuoksi mä menisin niin kuin Ranskan suuntaan. Toki siinä taas tulee sitten, että onko se ruoholla ruokittua ja niin poispäin. Päästään kohta vähän ranskalaisiin käsiksi. Lähinnä miksillä on vaikutusta, voi olla se, että jos on hyvin herkkä maidon proteiinille ja sen niin kuin tietylle peptidirakenteelle, niin silloin voi tulla vähemmän ongelmia. Että sellaisetkin henkilöt, jotka niin kuin reagoi pienellekin maitoproteiinimäärälle esimerkiksi voissa, niin mahdollisesti voisikin sitten sietää sitä paremmin. Tuosta se hyvällä aasi silloin. Mä ehdotan, että ennen kuin mennään ranskalaisiin vaihtoehtoihin, ne otetaan tähän väliin suomalainen G. Eli ne, jotka ei siedä maidon näitä proteiineja, siellä kaseiinia, laktoosia, jne, niin ne voi hyötyä siitä, että keittää sen voin G:ksi. Mä tiedän, että monet tekee myös sitä, esimerkiksi näille kaupan vaikka. En tiedä, kuinka hyvin näkyy, mutta sanoisin, että toi Lidlin suolaton. Toi voi olla aika hyvä keittää G:ksi. Suolaton, parhaassa tapauksessa laktoositon, niin kirkastettu voi. Joo. Tuon voisi kirkastaa mun mielestä se maun puolesta, se oli niin mitään sanomaton, että mä melkein vetäisin sen G:ksi aika pian. Joo. Joka muutenkin G on aika mauton, että siinä ei välttämättä hirveästi pääse. Näissäkin on aika paljon eroja. Joo, periaatteessa siitä puuttuu se niin kuin voille ominainen maku, joka tulee tietysti siitä proteiinista muusta. Tämä on tosi mielenkiintoinen suomalainen, tämä on luomutuotettu, ruoholla ruokittu ja tämmöistä pientilasta, tässä ei mainita mikä se tila on. Ja tosiaan G, eli tästä on poistettu maidon proteiinirakenteet ja kaikki muu ylimääräinen, eli rasva on vaan niin kuin jäljellä. Laatu pitäisi olla niin kuin viimeisen päälle, ja mitä mä oon G:tä maistanut, niin tämä on aivan ollut tosi hyvää. Mutta yksi sellainen vaihtoehto, jos haluaa jostain ulkomailta hakea, vaikka voi helposti tilaa iHerbistä, löytyy myös yksi tällainen luomulaatuinen Pukka G. Ja oliko siellä jotain muuta? Siellä pari muuta. Siellä oli varmaan jotain muita vaihtoehtoja, mutta se mitä mä oon niitä maistellut, niissä on ollut kyllä vähän sellainen ränsistyneen, huonoksi menneen rasvaolo verrattuna tähän. Tällä mä lähtisin kyllä, mutta mitäs hinnan puolesta sanoisit tästä? No tää on erittäin arvokasta. 18 euroa maksaa tämmöinen 300 grammaa. Eli kun miettii näitä, missä hintaluokassa nämä on, toki tämä on käsityönä tehty, hyvin pieniä eriä. Ja voisin luulla, että jos kysyntää tulee, niin todennäköisesti tarjontakin kasvaa ja mahdollisesti hintakin laskee. Tämä tuoksuu aika miellyttävä. Usein G:ssä ei ole välttämättä hirveän miellyttävä. Mitä Jaakko sanoo maussa? Väri on itse asiassa varmaan parhaita, mitä on nähnyt näistä. No maku oikeastaan, niin tossakaan ei sinällään ole sitä suolaa ja näin poispäin. Se on aika semmoinen pehmeä, mutta verrattuna just tommoseen, niin varmasti suurimmalle osalle, niin aina se suola tekee sen tietyn noston, mutta tosi semmoinen ehkä pyöreä tai semmoinen, tuosta tulee aika semmoinen jotenkin runsas olo. Että tämä on oikeastaan ainoa G, mitä mä voisin syödä suoraan tälleen, koska niistä tuli vähän silleen, että okei, paistamiseen hyvä ja paistamisen jälkeen jotenkin se maku tasoittuu monissa. Joo. Vaikka se tuoksuisi ihan kauhealle, niin kun se panee pannulle, niin sen jälkeen se jotenkin katoaa siitä. Maistoiko se jo? Maistoin, ja mun mielestä toi tuoksu, maku, on samaa mieltä. Ehkä ainut näistä G:stä, mitä on kaupasta ostetuista maistanut, niin voisi vetää sen. Tämä on siis klassinen niin kuin ayurvedinen, miten ne Intiassa on monia eri yrttejä ja muuta, niin tämä on aika semmoinen niiden lääke jopa. Kyllä. Eli se nähdään vähän eri roolissa. Yksi semmoinen etu ehkä G:ssä on vielä se, että se säilyy huoneen lämmössä aika mukavasti. Joo. Eli ei tarvitse laittaa todellakaan jääkaappiin. Ja saa laittaa, mutta jos ajatellaan, että sä oot nyt semmoinen kahvihifistelijä ja näin, niin on se tyylikästä sit kuljettaa mukana oma voi, niin G sopii siihen mun mielestä paremmin. Mä olisin vähän ehkä herkkä ton, jos mä lähtisin vaikka viikon matkalle, ja niin mulla olisi joku voipaketti siellä repussa koko ajan. Kyllä mä kans ton ottaisin messiin. Että semmoinen funktionaalisesti, niin se on käyttökelpoisempi tuollaisessa matkustustilanteessa. Mutta mä luulen, että me ollaan kaikki aika valmiit siirtyä tässä sitten tuonne Keski-Euroopan tianoille. Eli ehdottomasti. Eli taas mä sanon ehdottomasti. Lähdetään taas liikenteeseen. Mä olin voit lyödä mua seuraavan kerran, kun mä sanon. Mä olin Hollannissa käymässä, niin suosittelen jokaiselle, joka Hollannissa käy, niin käy vaan jossain siellä paikallisessa luomu,
luomukaupassa, niitä on häälyttömästi vaikka jossain Amsterdamissa, niin ostaa sieltä sitten mukaan. Eli tämä on ihan niin kuin grass-fed, eli nurmella ruokittua voita ja luomua vielä kaiken lisäksi. En osaa sanoa, mikä tämä merkki on, tämä on joku Zuiver. Tämmöinen. Mutta näitä tulee sieltä mukana. Katsotaan vähän. Tämä on hauskaa, että sulla on näitä, koska mun omat makukokemukset on ollut just lähinnä nämä suomalaiset ja sitten ranskalaiset setit, mitä käydään kohta. Joo, mulla on yksi ranskalainen tässä myös, jonka otin mukaani myöskin itse asiassa Hollannista, niin yöstä luomukaavasta. Tässä on tällainen Le Montserrat. En ole todellakaan osaa sanoa. Tämä alkaa muuten sulaa aika hyvin. No, mutta se maku vaan voimistuu siitä. Niin tästä mä en osaa sanoa yhtään näistä sisällysluettelosta, että onko tämä nurmella ruokittua vai ei. Tämä on kauhean vihreän näköistä. Sertifioitua luomukamaa. Että tässä on ihan kaikki sertifikaatit paikallaan. Mutta mitä sä sanoit, että oliko se niin, että jos se on raakamaidosta tehty, niin siellä se olisi pakko merkitä? No mä en tiedä, onko toi ihan täysin semmoinen standardi, mutta yleisesti siis juustoissa ja vastaavissa, niin jos se on tehty raakamaitoon, niin siellä ei lue niin kuin raaka-aineen, että pastoroitu maito, vaan siellä lukee vaan maito. Mm. Mutta mä en ole ihan varma vielä, että onko toi niin kuin ihan täys standardi, mutta on joskus kuullut tavallaan teollisuuden väeltä, että näin olisi. En ole vielä validoinut sitä laajemmin. Avasitko sä nyt nämä kaikki tähän? Eli maistellaanko me nämä viisi tässä vai otas? No, mun mielestä voisi lähteä sillä asenteella liikenteeseen. Tässä on, haluaisi kertoa näistä, nämä on sulle. Jees, eli tässä on Bourre de Bretagne. Tämä on vähän suoraan jääkaupista. Eli saa ilmeisesti jostain Suomestakin, mutta et varmaan paljasta. Tätä saa tietystä paikasta. Ongelmia on ollut vähän toimituksen kanssa. Mutta siis tosiaan Ranskasta on toimittaja, että on Legal on tämä merkki. Ja sieltä on välillä tullut vähän mitä sattuu, eli tämä on niin kuin raaka. Joo. Ei ole siis pastoroitu. Tämä on myös gurmeen suolattu, eli tämä on erittäin suolasta. Tämä on mun suosikki ollut näistä moista, mutta sitten taas kun katsoo tätä väriä, niin tämä on aika tämmöinen vaalea. Tuo on ihan kuin tuo Lidl voi melkein värillä. Eli miettii sitten vähän, että onko suolalla korjattu. Niin, että onko suola muuttanut väriä vai onko se oikeasti sitten niin, että lehmät ei ole kuitenkaan grass-fedia. Toisaalta tämä on niin kuin A2. Sitten on toinen, tämä ei ole luomu. Tästä löytyy myös luomuversio, siinä on vähän tämmöinen vihreämpi. Eli tässä on sinertävä ja on myös luomuraaka suolamatonta voita, mikä oli mun suosikki niin kuin varsinkin kahviin. Tämä on myös vähän tämmöinen vaalea, aika samannäköisiä nämä oikeastaan on tämän raakavuon kanssa. On joo. Eli oikeastaan, oliko tämä sama merkki? Legal? On sama merkki, joo. Legal, joo. Eli sitten, olisiko jopa samasta lähteestä, mutta vähän on prosessoinut. On todennäköisesti, joo. Eli tämä on raaka, tämä ei. Joo. Sitten on italialainen. Tästä vähän pohdittiin, että onko raaka vai ei. Täällä tosiaan lukee vaan niin kuin luomutuotettua kermaa. Eli ei puhuta niin kuin pastoroinnista ollenkaan. Nettisaittien mukaan näytti, että varmaan osa vuodesta ovat laitumella ja syövät ruohoa ja osa sitten rehulla. Mikä on todennäköisesti aika monessa se totuus loppujen lopuksi. Että tätä saa muun muassa Stockmannilta. Aika hyvin ollut hyllyssä. Tuli aikaisemmin käytetty aika paljonkin tätä. Jos vertaan noihin ranskalaisiin, niin aika samannäköistä. Mm. Joo. No ehkä vähän vaaleampia mun mielestä. Mä pikkasen vaaleampia ranskalaiset. Eli näistä niin kuin väriltään oikeastaan tämä on niin kuin, tämä on tiukin. Tämä on kaikista keltaisinta. Eli tämä oli se ranskalainen, joka on Montserrat. Bourre à la Barat. Eli tässä lukee itse sama. Mä en osaa ranskalaisessa kyllä yhtään. Tämä on Bretagne ja tämä on Barat. Niin se on varmaan alue vai sitten? Joo. Joo. Eli tämä on niinku keltaisinta, sitten on ehkä tämä, mikä se tämä oli, hollantilainen. Eli kyllä veikkaisin, että tämä on kuitenkin ehkä saanut niinku rohoa. Entä, mutta lähdetään niinku maistamaan. Testataan. Mistä? Aloitetaan vaikka tästä, kun se on tässä lähimpänä. No, ei ole suolaa. Nyt semmoinen viinimaisteluanalyysi joku.
takapäin rupattelevan. Mä sain jotain perältä pirskahtelevan. Mun tuli vähän sellainen jopa pippurista jostain potki semmoista. Mutta tämä menee selkeästi tänne niinku suun takaosaan, että se jotenkin jää niinku pyörimään sinne. Joo, mä saan kyllä kiinni sinne. Joku semmoinen ihan pieni sivumaku. Se, mitä mä oon testaillut kahveen näitä, niin tää on kyllä ihan selvästi parempaa kuin mikään näistä kotimaisista, niin sit kun se blendataan sinne, että sit tulee todella kermanen tästä kaverista. Koostumus on vähän semmoinen paksumpi jollain lailla. On selkeästi paksumpi kuin esimerkiksi vertaan noihin suomalaisiin. Joo. Eli tuon paksuuden, niin sillä voi jo vähän indikoida, että se voisi olla aika hyvä tuommoinen kermasuuden lisää ja blendattuna. Otetaanko seuraavaksi italialaista? Tässä pitäisi varmaan huuhtoa jollain viskillä tai muulla. Yllättävän hapokasta. Burro italiano. Tämä on myös suolatonta. Tästä iski nyt mulle sivumakuna vähän semmoinen epämiellyttävä G-tyyppinen setti. Joku vitsi Eskimo, semmoinen puikkojäätelö. joo, sama. Tosi laiha semmoinen. Vaaleasininen väri menisi huuhun. Joo, se katosi jonnekin. Joo. Pakko testaa uudestaan vielä vähän tota. Tosi mieto maku. On joo. Mä vähän. Saatat väriin sopiva. Niin. Mutta ei oikeastaan vähän just hävisi silleen, että ei mitään. Ei jäänyt samanlaista niinku. Takatuntumaa kuin tuossa. Ei missään mielessä. Perätuntumaa. Kumpi noista on suolaisempi näistä? Eli edetään vähän niin kuin juusto ja maistelis. Niin, joo, kumpikin on, mutta niin, varmaan niin tuossa tulee. Näistä sitten, koska tämä on kohtuu suolasta, niin mikä näistä on? Tämä on kaikista suolasinta. Okei, selvä. Eli otetaan sitten seuraavaksi tuossa sinistä. Tämä oli suolattu. Siis, siinä on suolaa kanssa. Okay. Niin kokeillaan. Totesi, että on varmaan kahvia heittänyt. Ootko? Kyllä, en ole yhtään vierasta sitä suolamakuukaan. Perinteisesti Suomessakin kahvi on laitettu suolaan. Perinteisesti 5. Ei ole niin vahva diureetti. Jostain muusta 6. Mä tykkäsin tästä enemmän kuin tuosta italialaisesta. Joo, sama juttu. Eli tää on se legal suolaton. Tämä olisi ravintolassa aivan älyttömän hyvä, kun se iskisi vähän sormisuolaa päälle. Mm, joo. Se on muuten hauska, kun on ravintolassa ollut syömässä, niin ne tuo sitä leipää ja voita. Ja sitten voit viedä noin leivät pois. Ja sitten sille lähtee jo ne voit siitä. Ei kun voit jättää voit siihen pöytään. Sitten naapuripöydistä ihmetellään, kun mä lusikoin sitä voita sellaisenaan menemään. Niin se on aika hauska. Hauska tuota samoja kokemuksia. Vähän enemmän makua, mitä tuossa on. Ei mitenkään voimakas kyllä vieläkään. Aika semmoinen helppo. Voimakas jää aika tähän eteen kuitenkin, mutta pyöreä. Koska mä oon näitä molempia vähän notkeempi. Tämä alkaa jo tulla vähän sieltä semmoista. Pikkasen turpoava. Näistä kahdesta, niin kun molemmista on kokemusta, niin itse on päätynyt sitten enemmänkin tähän. Tämä on ollut vähän semmoinen hätävara toi. Kahvissa nimenomaan. Joo, kahvi. Edetään seuraavaa, eli vähän suolaisempi. Tämä on aika todella suolainen. Tämä oli raakavoite. Tämä on raakavoite, joo. Eli propsit siitä, että tästä mä oon niinku itse digannut. My goodness, suolaa siinä ainakin on. Joo. Mekä tulee mieleen juusto. Joo. Niin kuin juustoa vetäisi jotain. Tämä on mun mielestä aika herkkuu. Tämä on semmoista, että voisin syödä koko paketin tältä istumalta. Mutta ei toi niinku ton suola alla, niin ei kuitenkaan mitenkään älyttömän paljon eroa. Veikkaan, että noin aika lähellä. Joo, molemmissa on hyvin kermasuutta mukana. Varmaan liittyy se valmistusprosessiin, mikä näillä legaalilla on. Lähes 100 vuotta niin kun traditio on aika tarkasti kuvattu siellä kotisivuilla. Et jos semmoinen hiivistely kiinnostaa, että totta kai sekin vaikuttaa siihen. Mutta itse tosiaan tätä käytän niin kuin ruoanlaitossa, ja koska tämä on vaan niin hyvän makuista. Ruoanlaitossa? No. Mulla jotenkin se kaikista mitään sanomattomin halvin voi usein päättyy paistokäyttöön. Mä itse asiassa huomaan välillä ostavani esimerkiksi sitä pirkkaa, mutta sitten mä käytän kahviin mieluusti näitä, mitä mä jostain Keski-Euroopasta raahan. Joo.
Tätä ei laita kahvin, se on niin törkeä suolasta. Se on kyllä totta. Mä jotenkin tykkäisin tuon ehkä just tälleen raakana vetää jonkun räkkärin päällä. Tai jopa vihannesten kanssa itse asiassa. Tai sulattaa johonkin lämpimään. Höyrytetty parsakaan. Se on aivan varmaan aivan täydellinen siinä. Joo. Ihan mieltä. Sitten viimeistä. No niin, ja sitten testataan. Sitten oli tämä väriltään ehkä niinku paras. Tässä on jotain, mitä siinä on päällä? Tekeekö mieli voita siellä? Yhtään ei tee mieli voita. Oho. Aika monen jälkimaku. Joo, tässä on selvästi kaikista näistä pisin jälkeen. Joo. Tämä muistuttaa Kerrygoldia, jota meillä valitettavasti tässä on. Yksi kaveri toi tuota Irlannista Kerrygoldia, eli se on käytännössä lähes 100% grass-fed, mutta sitten ilmeisesti siinä on ollut jotain juttua, että oliko 3% vai jotain, niin kuin ei olekaan sitten. Niin se oli GMO ruokittua. Niin oli, joo. Mutta maultaan menee niin kuin Kerrygoldiin. Aika kivasti. Tosi miellyttävä. Joo. Sellainen pieni suolahyppy ja sitten tosi pitkä. Hei pojat, teillä on tuolla puhelu. Niin... Joo, tämä oli kyllä voittaja mun mielestä. Joo, ehdottomasti. Ei ole, taas mä sanoin sen. Eli Burre à la Baratte, Demi-sel. Suosittelen ostaa, jos käytte Hollannissa, niin paikallisista luomukaupoista. Eli tämä oli siis kuitenkin ranskalaista, eikö? Se on ranskalaista. Mutta Hollannista ostaa. Joo, mutta Ranskasta varmasti löytyy myös. Nyt Safka-tutkalle vinkki, että jos tätä saisi Suomeen, niin... Ainakin me ostetaan. Me ostetaan tämä. Tämä oli kyllä winner. Saa voittaja. Tämä on voittaja. Mutta yhteenvetona varmaan hyvä ottaa huomioon voita valitessa. Totta kai se, että mikä se käyttötarkoitus on. Sitten se, että mistä se voi tulee. Tässä tosiaan se, että alueellisia eroja voi olla ihan eri maiden välillä hyvinkin isoja. Sen lisäksi totta kai se, että mikä eläinlajike sen on tuottanut, eli just tämä A1, A2-maito, onko se jonkun muunkin eläimen kuin lehmän maitoon valmistettua voita. Ja näitähän ei siihen pakettiin tosiaan merkitä, että se pitää joo, selvittää itse. Stockmannilta muuten saa, ostin kesällä lampaan maistettu voita. Eli tämä olisi ainakin se mun oma, että mä itse käytän aika vähän voita, mutta jos käytän, niin mä ainakin näen, että se on hyvä oikeasti ottaa selvää, että mistä se tulee, koska mulla ainakin itselle, että aina jos mä näen eläinkunnassa varsinkin, niin mä ravintoketjun tuonne ylös, niin siellä se laatu merkkaa enemmän. Ihan oikeasti ottaa se puhelin käteen, katsoa siltä nettisivuilta lisää tietoa, miten se on valmistettu, miten avointa se koko meininki on, jne. Ja sen jälkeen voi hyvällä fiiliksellä joka kerta käyttää sitä, kun tietää oikeasti, että mistä se tavara tulee. Yksi semmoinen suosikki, mikä tässä pöydässä ei ollut, niin on välillä sanonut Antonista ollut tällainen tanskalainen biodynaamisesti viljelty voi. Niin siinä on ainakin maku ollut kohdallaan. Todella hyvä. Ja voisin väittää, että jos se on biodynaamista, niin ne tyypit on kyllä sit jo ihan eri luokan ihmisperiöiden kuin luomusertifikaatilla liikkuvat tyypit, niin kuin mitä tulee siihen, että mitä ne syö. Eli mikä se oli? Antone, eli älkää menkö siitä. Älkää käydy siellä. Kostakaa K-kaupasta. Itse asiassa tämä voittaja on tämä Lidlin. Huijattiin vaan. Mutta on muitakin tekijöitä, mitä ei paketista näe. Ja voitaisiin ehkä katsoa vähän semmoista yhtä videoa. Joo, katsotaan. Siis näissä on semmoisia tiettyjä tekijöitä, mitä tulee vaikka siinä nurmella ruokittuun. Että kyllä sen veikkaan, että seuraavista kavereista tuleva voi, niin on jotain aivan omaa luokkaansa. Voittoa. Happy cows. Saa kommentoida tässä livenä sitten. Eli tämä oli mun mielestä vaan hyvä video, missä nämä lehmät pääsee talven jälkeen niin kuin laitumelle. Niin... Vitsi, miten fiilistä. Se, että voisiko tuolla olla jotain merkitystä niin eläinten hyvinvointiin ja näin poispäin. Veikkaan, että tossakin ne rasvahapot sekoittuu mukavasti ja kyllä se. Aika huikeeta. Kela, miten simppelistä niin kuin asioista, niin kuin luonnollista asioista kontaktia maahan on niin kuin mukava näköistä niittyy siinä. Ja... Tällä me Jaakonkin kanssa yleensä painetaan, varsinkin kesälaitumilla. Kyllä.
Miksi teillä jätkillä muuten on nännit? Tämä oli yksi äskeinen filosofinen kysymys. Miksi miehillä on nännit? Niin. Tälle evoluution näkökulmasta peruste. Jokainen voi kotona tehdä vähän Google-researchia tästä. Mä luulen, että se liittyy tuohon säätilan analyysiin. Kyllä. Aika huikeeta. Eläimen hyvinvointi on aika lailla sen lopputuotteen laatu. Hmm. Kyllä se maistuu ja myös väristä huomaa ja erottaa ihan selvästi hyvän ja huonon lopputuotteen. Hmm. Ja varmaan menee sinne ihan tuotantoketjun alkupäähän. Niin tämä, joo. Se voi maistaa, että onko se voinut hyvin se eläin. Kyllä. Hyvä. Mm. No, tässä on meidän oma tämmöinen pieni katsaus näihin voi laatuihin, mitä ollaan itse löydetty ja mitä renkaisiin tarttunut tässä. Eli voittajaksi päätyi siitä ainakin maan puolesta Le Montsouran pöreä. Maun ja värin puolesta oikeastaan. Maun ja värin puolesta sitten, jos valitsi sitten vaan ihan vaan sen tavallaan niin kuin terveyssyistä, niin minkä ottaa sitten? Ei epäilystäkään. Joo. Kyllä tämä Brassardin G niin kuin terveellisyydessään todennäköisesti. Joo. Ja matkailijan voittaja, myös joo. Kaikista överisti kallein näistä. Joo. Mutta laadusta kannattaa maksaa. Joo. Mä oon laittanut kahviin, tai mä oon laittanut vähän niin kuin 50-50 tätä Legallia, suolatonta ja tätä G:tä. Niin tulee aika hyvä kombinaatio. Mutta jos siinä lähikauppaan on menossa ja on valkkaamassa voita, niin Pirkan luomu vaikuttaa aika hyvältä maun puolesta ja tanskalainen, joo. Niin veikkaisin, että se on saanut vähän enemmän oikeasti tuoretta nurmikkoa. Yksi mikä tuli mieleen muuten myös en tiedä, onko enää valikoimassa, toi Apila voi. Se on poistettu valikoimassa. Se on poistettu, okei. Okay. Niin. Eli miksi? Ne, jotka on syyllisiä siitä, että apilavoi on poistettu valikoimasta, niin saman tien laittaa sen takaisin, koska ainakin me ja meidän kuuntelijat on varmasti ihan ykkösenä mieluusti poimii sellaisia tuotteita hyllystä. Äänestäkää lompakollanne, mitä voita haluatte sinne hyllyyn, tai mihin suuntaan haluatte, että ne voit kehittyä. Ja jos teille tulee mieleen, että mitä, jos on jotain voita, siis on varmasti paljonkin voita, mitä tässä ei ole niin kuin esillä, niin saa laittaa privaviestinä. Joo, ehdotuksia, mistä voi ostaa. Ei äkään kertoa muille. Loistavaa. Hei, kiitos teille tästä voimaistelutuokiosta. Ja seuraavaksi keitetään kahvit. Toimii. Jostain saatte ihan valita, minkä haluatte. Loistavaa. Jees. Morjens. Moi.